Ripari on ainutkertainen tilaisuus miettiä elämän ja kristillisen uskon kysymyksiä yhdessä muiden nuorten kanssa. Rippikoulu on kirkon kasteopetusta, joka perustuu Jeesuksen antamaan kaste- ja lähetyskäskyyn. Rippikoulun käyneenä ja konfirmoituna voit saada kirkollisen avioliittoon vihkimisen sekä äänestää ja asettua ehdolle seurakuntavaaleissa. Saat myös käydä itsenäisesti ehtoollisella ja toimia kummin tehtävässä. Ripari käydään yleensä sinä vuonna, kun täytetään 15 vuotta. Kirkkoherra voi antaa erityisluvan rippikoulun käymiseen myös vuotta myöhemmin syntyneelle seurakunnan jäsenelle. Joskus elämäntilanne voi olla sellainen, että rippikoulu siirtyy myöhemmäksi. Olet lämpimästi tervetullut rippikouluun, vaikka et kuuluisikaan kirkkoon tai sinua ei ole kastettu. Ripari sopii kaikille. Jokaiselle löytyy sopiva ripari Nurmijärvellä. Jos pieni irrottautuminen kotoa kiinnostaa, kannattaa lähteä viikon mittaiselle leirille. Niitä järjestetään vuosittain meidän omassa leirikeskuksessa Sääksissä ja sen lisäksi useammassa muussa paikassa pitkin Suomea. Jos taas mieluummin menet yöksi kotiin ja illaksi kylille, päiväripari voi olla sun juttu. Siinä ollaan viikon verran päivät yhdessä ripariporukan kanssa, mutta yöt kotona. Jos sulla on erityisiä haasteita ryhmässä toimimisessa tai oppimisessa, voit olla sopiva kandidaatti pienryhmäriparille. Se muokataan aina ryhmän mukaan sopivaksi ja siellä on mahdollista saada enemmän henkilökohtaista tukea. Pienryhmäripari tapaa kevään aikana iltaisin ja tarvittaessa siihen voidaan rakentaa retkipäivä tai leiriosuus. Jos rippileiri ei tunne vielä tarpeeksi haastavalta, Nurmijärvellä on yleensä aina myös joku erityisripari. Olemme käyneet vaeltamassa, purjehtimassa, pyöräilemässä, merirosvoilemassa Suomenlinnassa ja jonkun kerran käyneet myös Suomenlahden toisella puolella Virossa leireilemässä. Joten älä huoli, sullekin löytyy varmasti oma ripari. Ripari on noin puolen vuoden mittainen yhteinen matka. Siihen kuuluu omatoimista seurakunnan toimintaan tutustumista ja tietenkin intensiivijakso oman ryhmän kanssa. Jos olet nurmijärveläinen, mutta käyt riparin vaikka harrastejärjestön kautta, suoritat alkujakson meidän seurakunnassa ja ilmoittaudut siihen erikseen. Riparilla pääset tutustumaan uusiin ihmisiin ja opettelemaan uutta. Paljon riippuu omasta asenteesta. Avoimella mielellä näkee enemmän. Oman ryhmän kanssa opetellaan kristinuskon perusasioita, kuten rukouksia. Pohditaan omaa elämää ja ympäröivää maailmaa. Sekä tietenkin leikitään, lauletaan ja pidetään kivaa. Riparilla pyritään aina huomioimaan jokaisen nuoren erityistarpeet esimerkiksi oppimiseen liittyen. Leirille osallistuvalla pitää kuitenkin olla vaadittavat leirivalmiudet. Lähde siis mukaan riparille, koska se on ihmisen parasta aikaa.